Tervetuloa Punaisen Piruni esittelyvideolle. Mä kerron teille tarinan, onko teillä popparit valmiina. Mennään ensi vuoteen 2008. Mennään katsomaan, miltä kyseinen Volvo Amazoni näytti siinä vaiheessa, kun mä aloin sitä rakentamaan. Palataan sen jälkeen tähän päivään. Oli vuosi 2008 ja päätin nostaa Enolta sitten tollasen vanhan Amazonin, kun sopivasti bensan hintakin nousi ensimmäistä kertaa $100 per tynnyri. Mä että nythän on hito hyvä aika ostaa harrasteauto. Niin tuon näköisenä se tuli hankittua silloin. Oli listat riisuttu ja aika tollanen väsyneen näköinen tapaus, mutta siitä lähettiin. Koppa lähti ensimmäisen hiekkapuhallukseen, se puhallettiin sisältä ja päältä. Ja sitten siihen pintaan tuli tollanen valkoinen teollisuusepoksimaali, niin se oli ihan hyvät lähtökohta sitten projektille. Sen jälkeen sitten alustamassat ja kiveniskusuojat ja pintamaalia konehuoneeseen ja sisälle, niin sitten pääsi jo nostamaan akseleita paikalle ja moottoria vähän sovittelee ja sähköjä sun muita. En ollut ikinä ennen autoa maalannut, mutta ajattelin, että ei kai se nyt niin vaikeeta, niin lähdetään nyt itse rohkeasti koittamaan. Autotalliin tein tuommoisen hienon omatekoisen automaalaamon, eli lattiaan vedin muovit ja seinille tommonen muovi ja sitten autotallin poistoilma-aukkoon laitoin tommosen reitetyn kanavan vähän niinku tuloilmareitiksi ja sitten toisen parioven tilalle laitoin 3 tommosta auton sähköflektiä ja ne veti suodatinkankaan läpi sitten se maalikärryn ulos, niin sehän toimi tosi hyvin. Se huuhteli tavallaan se ilmavirta koko tallin läpi, niin ei mitään. Ensin pohjatyöt ja hiontamaalit päälle ja sitten päästiin sumuttaa pintamaaleja. Toi maali oli sellainen niin kuin kerrasta valmis, eli siihen ei tule lakkapintaa ollenkaan. Niin se onnistui ihan kohtalaisesti. Myllytin sen maalipinnan melko tuoreeltaan vielä, niin siihen sai ihan hyvän kiilonkin. Auton sisäpuolelle tuli tollanen bitumi äänieeriste. Se tuli ihan kauttaaltaan koko pohjaa ihan tonne takaseinään myöten. Sitten pääsi ruveta mattoja sovittelemaan siihen ja ruveta osia hankkimaan pikkuhiljaa. Niitä tulikin sitten hankittua vähän ympäri maailmaa. Mallinsin sitten itse noi uudet pyörän navat ja ne tuli billetti alumiinista, eli siis työkalualumiinista. Taka-akseli kun on hiasen akseli, vaikka se on kavennettuna pikkasen, niin raideleveys oli eessä liian kapea, niin teräsvauhtipyörän siihen teetin. Siitä nyt ei ole kuvaa olemassa, mutta sitten kytkimeksi tuli tollanen Saksin turbosaapin asetelma ja 4-lapainen sinterikytkin. Se on normia, jos ehkä pikkasen kankea käyttää, mutta se pitää kyllä aika hyvin. Muita osia sitten, niin tollanen teräs jakopääratas. Tuo isompi ratas on vakiona sellainen fiiberilaikka, että se pikkuhiljaa alkaa lahomaan, niin tuo teräspyörä kestää ihan eri lailla tehoja, niin sellainen tuli hankittu. Männät sitten lohkoo, se on toisessa, ei vaan ensimmäisessä ylikoossa, B19 eteen Volvon alkuperäiset ihan takomännät, ne kestää sitten ahtamista ihan kunnolla. Kanneksi löytyi tollanen, toi on jostain Vapari-moottorista, se on ihan niinku maksimiportattu, että siinä on 46-milliset imuventtiilit ja oliko 38,5-milliset pakoventtiilit, niin se on aivan maksimiportattu toi kansi, että se virtasi tosi hyvin, mutta sille kävi vähän ohrasesti sitten jossain vaiheessa. Et en tiedä oikein mitä kävi, mutta se imukanavasta halkes muistaakseni, vai oliko se pakokanavasta vesikanavaa, eli sieltä tuli vedet sitten pyttyyn. Se oli entinen, koska se on valurauta kansi, niin eipä sitä oikein pysty kestävästi korjaamaan. Tuplaventtiilijouset ja ARPn pinnapultit ja sitten L-ringin kynsirengas kansitiiviste on. Ne on kohtalaisen hyvät osat tohon moottoriin. Sitten tossa näkyy tuo imupakosarja, minkä tein ihan karmeen näköistä hitsin jälkeen, mutta se on ihan hyvin toiminut. Imutorvet on tuolla plenumin sisällä ja se on tohon moottoriin tehty ja tolle setille, mitä mä nyt suunnittelin, niin ihan on toimiva ollut. Vaihdelaatikona mulla on tossa 164 Volvosta semmonen kuin M400 vaihteisto, se on 4-pykäläinen. Kestää tehoa aika hyvin. Kytkin koppa siihen löytyy ihan tehdasosana. Edelleen Bandwagenista, eli norjalainen tällainen maastoauto, niin niissä on Volvo P20 moottori, niin siitä löytyy ihan suoraan
kytkinkoppa ton P20 moottori ja M400 vaihteiston väliin. Äärimmäisen harvinainen osa, mutta onnistuu Norjasta sen löytämään ja hankkimaan. Tervetuloa takaisin tänne harmaaseen vuoteen 2024. Autoharrastuksen kanssa kävi sillain niin kuin kovin monelle varmaan pienten lasten isälle. Vuodet vierii, taloja remontoidaan, lapset kasvaa, lapsilla on harrastuksia, itsellä on harrastuksia. Työt haittaa harrastuksia ja sitä rataa kuulostaa varmaan monelle tutulle. Mutta siitä mä oon iloinen, että auto on edelleen mun omistuksessa ja se on täysin ajokuntoinen. 16 vuotta projektin aloittamisesta, niin se on hirmu pitkä aika. Ja tämän kanssa on käynyt sillain, että vähän on ehkä kiinnostus hiipunut, mutta ei vielä täysin. Täysin ajokuntoinen, satoja kilometrejä on sillä siirtoluvilla ajanut, että sikäli ihan ajokunnossa. Mutta lähdetäänpä kattoo, miltä se näyttää tänä vuonna 2024. Niin kuin tuossa alun videolla kävi ilmi, niin autohan on siis mun täysin itse maalaama. Ja itse asiassa ensimmäinen ikinä maalaamani auto, niin sikäli ihan kohtalainen maalipinta. Ammattilaiset näkee tietysti heti paljon virheitä, mutta antakaa nyt sen verran anteeksi tälleen aloittelevalle maalarille. Väri on alkuperäinen Volvon punainen. Värisävy taisi olla 46 vai 64. 46. Tarina on pitkä, mistä se aloitettaisiin. Katsotaan vaikka ulkokuorta ensin. Kaikki alkuperäiset kromilistat on ja ne on kohtuu suorat. Koitin niitä silloin naputella suoremmaksi. Ja kaikki ne on tallella. Ja etupäässä näkyy niissä alkukuvissa, niin siellä on voisi luulla, ketkä autoja harrastanut, niin Spaceriksi. Mutta se ei ole. Se on ihan niinku billettialumiinista tehty napa. Ja siellä on 240-sarjan Turbo-Volvon jäähdytetyt levyt ees. Ne meni kohtalaisen helposti sinne. 18-tuumaiset vanteet. Noi Spacerit levittää muistaakseni 25 milliä, niin tulee aika sopivasti tuo rengas tuohon lokarin tasalle. Takapäässä on hiasen akseli. Se on 20 milliä puoleltaan kavennettu. Mites mä sen saisin näytettyä? Ja siinä on traktorin työntötanko tuossa panharditankona, eli se on säädettävä, niin saa ton taka-akselin sitten keskitettyä silleen kun haluaa. Muuten tuennat on Volvon alkuperäiset, koska ne on ihan riittävän tukevat. Takajarrut on 80 Audin levyt, ihan yksinkertaiset levyt, ei ole jäähytetty. Käsijarru, satulat on noissa, eli sai ton Volvon alkuperäisen vaijerikäsijarrun toimimaan tuohon. Se oli hyvä sitten. Vanhoissa Volvoissahan on tää hieno bensatankin korkki on täällä takapäässä. No tässä takakotti. Sieltä löytyy, laitoin silloin aikanaan ton sammuttimen, koska mähän tein tätä vähän niinku sillä tarkoituksella, että tää olisi myös niinku kiihdytyskäytössä, katukiihdytystä. Niin se on lähinnä sen turvavaruste. Sitten tulee autoharrastajille kysymys. Tiedättekö mitkä nää on? Ne ketkä autojen kanssa pelaa ja on niitä säätänyt, niin tietää nää on nakuluurit. Eli moottorin kyljestä vetää tavallaan tonnen putki tohon pikaliittimeen. Niin silloin kuullaan, jos se moottori alkaa nakuttamaan, niin sitä pystytään säätämään sitten sytkää tai ruiskutusta sen mukaan, niin saadaan se nakutus pois. Polttoainepuoli, tossa on tollanen, olisiko tuo 2 litrainen tollanen välitankki, eli alkuperäinen polttoainetankki ja sitten on pari pumppua. Siellä on taas nuo pois. Siellä on siirtopumppu, mallori muistaakseen, eli se imee tankista tonne välisäiliöön ja sitten välisäiliöstä valuu tohon ruiskupumpulle. Se on turbokorvetesta toi pumppu ja sieltä se sitten lähtee. Bensalinjat menee sisäkautta. Ne on tätä, oliko tää nyt nailonia tää putke, ne on suojaputkessa. Menee tuolta ohjaamon sisäpuolelta. Siinä on bensan suodatin. Akku on kans täällä takapuolella. Toi on nyt traktorin akku. Se on ehkä vähän liian painava, mutta mennään nyt sille. Ei nyt kilpaa ajeta, niin se saa toistaiseksi riittää. Turvavyöt laitoon, kun on noita pieniä lapsia, niin
turvavöiden kelat on tuolla kummallakin puolella, niin sai pojat sitten pitää tuolla autossa turvavöitä. Siinä on pari tutunneksista tarraa. Onko tommosia tarroja tullut muille vastaan? Pelastettu museoinnilta. Se ehkä kuvaa meikäläisen suhtautumista näihin vanhoihin autoihin, että jotkut entisöi, mutta entisöinti ei oikeastaan mun juttu, että mä tykkään ehkä semmoista restomod-tyylistä enempi. Eli pidetään se suunnilleen auto orkiksena, mutta sitten silloin kunnon paukkua ja jarrut ja näin poispäin. Sitten kuunnelkaapa. Tolta kuulostaa kuule laatuovi, kun se menee kiinni. Noniin, vitsi. Kurkata sisätiloja. Alkuperäinen sisusta. Vinyylipenkit. Punaiset turvavyöt, ne vaihoin. En yhtään muista mistä autosta, jostain Fiatista ne taisi olla. Matot sinne teetin tai itse tein siis ton niinku pohjamaton ja sitten jossain Briteissä sain niinku mittojen mukaan teetettyä noin niinku päällismatot tohon. Keskikonsoli on jostain 140-sarjalaisesta Volvosta muistaakseni joku harrastaja varmaan tietää paremmin mistä se on joku, olisiko se ollut joku GT-malli. Mulla oli tässä alkuvaiheessa oli sellainen lyhytkeppinen konversio. Tein itse vivustot tohon, mutta tää sit sattuu tää pitkäkeppinen ehkä parempi tähän tyyliin, että tää mua vähän nyt hävettää. Tää siis tuli tehtyä silloin ensivaiheessa, että tossa oli kauhean ruma radion kolo, niin mä sen peitin ja on lisämittarit siinä, että siinä on toi seossuhde ja pakokaasun pakolämmöt saa tosta ja sitten on veden lämpötila ja öljynpainetta. Noissa oli noin sähkökatkaisijat, niin ne on nyt tuolla. Ne oli tossa niin kuin tässä kotelossa, ne oli vakiopaikat, niin mä siirsin ne sinne. Mittarit on kans tälleen, sanotaan, että silloin 2008 kun laitoin, niin ne oli vähän tarkoitus olla silleen testimielessä siinä, että tekee sitten paremman, kun saa tekniikan sun muut kaikki pelaamaan. Muutenkin tämä auto tuli vähän tehtyä silleen niin kuin protoilumielessä, että ajatus oli sillain, että ajetaan niin kuin kesäsi, mutta sitten käydään myös ajamassa katukiihdytystä tuolla lentokentällä sun muualla. Eli tarkoitus oli alkuun saada tää vaan käyntikuntoon ja tehot kohilleen ja näin poispäin. Sitten aletaan vasta yksityiskohtia käymään läpi, mutta miten kävi 16 vuotta myöhemmin ollaan edelleen tässä. Se on semmoista. Polkimet on vakiot melkein. Jarrupolkimeen piti tehdä vähän muutosta, koska tässä on G-mallin Astran sähköinen ohjaustehosti. Mä esittelen sen kohta vaikka paremmin. Eli se on sellainen niin kuin, se on täyssähköinen, eli se ei ole sähköhydraulinen eikä hydraulinen, vaan ihan se on sähkömoottori. Ja muistaakseni 40 amperinen sulake sille sähkömoottori, että se haukkaa aika paljon virtaa silloin, kun on täystehostus päällä, mutta on kevyt pyöritellä 225 renkaita tuommoisella pienellä ratilla. Katsotaan sitten konepeli alle. Sehän löytyy täältä. Tossa muuten yksi jänne. Tässä Volvo-mallissa niin pitkien valojen käyttökatkaisija on täällä. Eli sitä jalalla painetaan, niin syttyy pitkät päälle ja pois. Tuolta sitten konepelti auki. Ja tossa on muuten se ohjaustehostimen säätö, eli se on niin kuin täysin portaattomasti se tehostus säädettävissä. Sitten mennään tänne kaikkein pyhimpään. Tadaa! Heti ensiksi pyydän armoa. Tää oli todellakin se sellainen tarkoitus, että nämä kaikki sähköt siistitään ja että kun saadaan vehkeet käymään, niin siitä aletaan sipistelemään yksityiskohtia, mutta siinä kävi niin kuin kävi. En tiedä nykyään enää, että saako tähän Volvo P20 miten valmiina viritysosia, mutta silloin kun mä aloin tätä tekemään, niin ei saanut. Eli kaikki on periaatteessa itse pitänyt tehdä. Ihan oikeastaan niin kuin imupakosarjasta lähtien ja kaikki syylärit ja välijäähyttimet ja kaikki. Mutta ruvetaan käymään läpi. Siinä on paksu välijäähytin, taitaa Biltemastakin saada nykyään samanlaisia. Tää on jostain Saksasta sillä aikanaan tilattu.
Syyläri on täysalumiininen, se on RS6 Audista. Taatusti riittää teho. Turbo GT37 Motorsport pakopesällä. Se ei näy, kun se on tuolla lämpöhupun alla. Antaa aika paljon lämpöä, niin kuin huomaa tosta. Piti laittaa tollanen lämpöpatja tohon, että se ei ala sitten maalipintaa kuumentaa ja tulla jälkiä. Paksu downpipe ja siinä on lämpökääreet päällä. Tästä näkee vähän Imupakosarjan rakennetta. Sehän näkyy tuossa alussa noissa kuvistakin. Moottori on 140-sarjalaisesta Volvosta. Se on muistaakseni ruiskumallin tuo lohko, eli ihan niitä viimeisiä P20 lohkoja. Kansi nykyään on ihan itse asiassa väristäkin näkee, se on toi punainen. Eli se on ihan tehdasuus. Yhdeltä Volvo-harrastajalta löytyi ihan tehdasuus Volvon kansi vielä. Kun meni toi isoventtiilikansi halki, mä voin sen kohta näyttää, niin toi vakiokansi nyt on tällä hetkellä paikalla. Jarru tehostin on 240 Volvosta vähän isompi. Siellä voisi ehkä olla vähän pienempikin. Nyt on niin jälkikäteen viisastunut. Niitä on semmosia ihan niin näppärän kokoisia. Tää vie ihan liikaa tilaa. Että esimerkiksi tulppien vaihto niin on ihan painajasta tuolta välistä. Sitten kannessa on se jännä. Tästä nyt, mitähän mä sen näisin, saisin näytetty. Siis suuttimet on täällä. Ne ei ole niin kuin 90 asteen kulmasta tuohon kanteen, vaan ne on niin kuin pikkasen tää tänne päin. Ne ei ole niinku suorassa, niin niihin ei olisi saanut semmoista suoraa bensan jakotukkia, niin mä teen sitten tällaisen ratkaisun, että nailon putkilla ja tollanen jakotukki. Bensalinjat tulee tuolta auton sisäpuolelta noissa suojaputkissa. Ja tohon jakotukki, painemittari tai paineen säädin on tuolla. Ja sitten joka suuttimelle lähtee oma syöttö. Sitten tuolla on tollanen kiertovesipumppu, kun ajattelin silloin, että kun kiihytystä ajellaan, niin saa välillä sitten, kun auto on seisauksissa, niin tuolla on sähkökytki, niin saa niinku vesikierron päälle. Tosta on niinku haarotus, tai se lähtee niinku tuolta kannen päästä. Sitten toi pumppu imee niinku koko kannen ja niinku sylinterien kautta ja tuolta sitten paluu tänne. Eli tavallaan saa semmosen NS-taukojäähdytyksen sitten, kun kovasti ajanut, niin ei rupea, kun se on valurautamoottori, niin se ei ala keittämään sitten seisoessaan, kun se vielä kuitenkin turpokin hohkaa lämpöä. Niin semmonen paisarisäiliö. Se oli kans vähän tällainen väliaikainen tekele. Se on nyt tossa. Sekin on rautaa vähän huono. Se meinaa rupea ruostumaan. Sitten yksi erikoisuus. Tarkkasilmäisimmät ehkä jo huomaa. Toi laturin ja vesipumpun hihna ja hihnapyörät. Onks niissä mitään oudon näköistä? Ne ei ole kiilaurahihnalla eikä moniurahihnalla, vaan se on hammashihnalla. Toi on sellainen erikoisuus, että olisikohan ne bandvaakeneista harrastajat tietää, mitä ne on. Sieltä lähtöisin on hihnapyörät. Mä Norjasta ne jostain löysin. Mä ajattelin, että mulla on 100 amperinen laturi tossa, niin noi ei ainakaan luista, niin ne oli niin kuin lähinnä se syy, miksi laitoin tommosen hammashihnavedon siihen. Siinä on se huono puoli vaan, että se on älyttömän tarkka linjauksesta, eli se hihnapyörät pitää olla niin kuin aivan linjassa, muuten se alkaa syömään hihnaa. Ja se on ehkä nyt vähän se ongelma, että se ei ole ihan täysin linjassa. Että mä yhden shortsivideon siitä teinkin, missä näkyy toi hammashihna, niin siitä oli kaikki hampaat jo poikki, tai niin kuin hampaat lähtenyt irti. Mutta nyt siellä on uusi hihna ja se on ihan ok nyt. Mutta tää on melkein konehuoneesta tässä. Noi on kyllä niin rytösen näköiset nuo sähköt, mutta ne on toimivat. Megasquirtin säädettävä ruisku ja Edis 4, toi hukkakipinä sytytys. Ei välttämättä sano kaikille mitään, mutta harrastajat että pystyy läppärillä säätämään täysin moottorin niin kuin ihan kaikkia kuormitusalueita tyhjäkäynniltä sitten ihan täysille ahtopaineille. Tässä kävi sellainen hauska silloin, kun mä rakensin tätä, niin tossa on toi ahtopaineen sellainen säätöventtiili. Täällä on hukkaportti. No se ei nyt näy, tuohon hukkaportin akseli näkyy tossa. Niin. Mulla oli toi kikkari väärinpäin tossa letkussa, niin huomasin vaan kerran kun ajoin, niin täyskaasukiihdytys, niin silmäkulmassa huomasin vaan kun ahtopainemmittari kävi pitkälle yli 2 paarissa, niin meinaan kulki aika nätisti silloin kun oli iso venttiilikansi vielä paikallaan.
se meinasi lähteä viemään ihan kunnolla. Se oli tuo kikkari väärinpäin. Se ei rajoittanut ollenkaan ahtopainetta, niin tollanen GT37 lykkää sitten kyllä vähän pirusti painetta. Semmonen. Joko puuduttaa. Pistetään vehkeet käyntiin. Niin paljon ei ole kuitenkaan muutettu, että käynnistys olisi jotenkin erilainen. Ihan virtaavaimesta. Polttoainepumput pumppaa se esisäiliön täyteen ja sinne sammuu. Sitten ei muuta kuin käyntiin vaan. Siitä se lähtee hörisemään. Mittareissa on sellainen, että ne joitain kymmeniä sekunteja ne ensin näyttää akun jännitettä ja sitten ne muuttuu siihen oikeeseen, mitä ne jännästi vilkkuu toi mittari. Mut toi on tosiaan toi seossuhde ja sitten on pakolämpö tossa. Tää on sellainen mikä turbotimer taisi olla, että se, no, sillä säädetään sitä taukopumppua ja samalla niinku flektiä, että tuossa on sähköflekti tuossa syylerineessä, eli saadaan se kiertovesipumppu ja sitten toi flekti pyörimään ton turbotimerin kautta, pystyy säätämään ajan miten kauan se käy, kunnes se sitten sammuu. Tosiaan se sähköinen ohjaustehostin on olla 225 renkaalla älyttömän kätevä. Tätä pystyy ihan tälleen rattia pyörittää paikallaakin, ei tunnu missään. Tällainen laitos on punainen piruuni. Säätötyöt on moottorin kanssa vielä aivan alkukuopissa, eli sytkä ja ruiskukartat on aika alkeelliset ja sen huomaa ajossa ja käytössä, mutta ne on säädetty sillä että maksimiahdolla se ei ainakaan tuo moottori mene rikki, mutta niin kuin keskialue ja alapäävääntö on vielä aika huonossa kantimissa. Tämä äärimmäisen hauska laite, siis todella hauska laite ja ihan parasta fiilistä, kun pääsee tuolla kesäisin tuolla peltoteitä ajelemaan, kruisailemaan luu ulkona, niin se on ihan parasta. Ei mitään musiikkia eikä mitään höntsää, kun vaan ikkuna auki ja kuulostelee ja kato turbomoottori ääntä ja tuulen suhina. Mut hei, tähän loppuu vielä yksi juttu ennen kuin lähdette pois, niin palataan tuossa illemmalla vielä. Niin täältä Volvosta nyt tällä erää tähän. Päivä kääntyi iltaan ja Amazoni on peitelty siihen talvihorrosta varten. Mutta nyt meillä on yksi syy juhlia. Odotas pieni hetki. Eilen 25.10. tuli Varaparun YouTube-kanavalla 1000 tilaajaa täyteen. Nyt sitä on syytä juhlia. Ja miten sitä muuten juhlittais kuin kuohuvan merkeissä. 1000 tilaajaa, 10 kuukautta siihen meni. Mä oon älyttömän ylpeä itsestäni ja ylpeä teistä. Olette jokainen ansainnut tämän. Eli otetaan meille. Olette tärkeitä. Pysykää tilaajina. Kertokaa kaverille. Tehdään uusia hienoja juttuja. Kippis. Hyi helvetti. Palataan ensi kerralla. Moi. Hyi.